Pääministeri Jyrki Katainen, tervetuloa Karjalaisen verkkosivuille. Kiitos, kiitos. Ihan aluksi, miten kommentoit presidentti Koiviston niin sanottua katumusta presidentin valtaoikeusasiassa? No, minulla on hieman erilainen näkökulma joihinkin hänen kommentteihin, esimerkiksi siihen, että presidentti osallistuisi aktiivisemmin hallituksen muodostamiseen. Minusta on ihan oikein, että nämä nykyiset vallanjakosuhteet tässä suhteessa säilytetään. Hän oli huolissaan myös presidentin tosiasiallisesta ulkopoliittisesta vallasta ja kyvystä käyttää valtaa esimerkiksi tavatessaan ulkomaiden edustajia. Siitä asiasta ei kannata olla huolissaan. Presidentin toimivalta ihan nykyisessäkin perustuslaissa kerrotaan selkeästi, eli hän johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa hallituksen kanssa, eli presidentillä on ihan käytännönkin valtaoikeuksia ulkopolitiikassa, jota hän käyttää sitten hallituksen kanssa yhdessä. Että minusta nykytilanne on oikein hyvä ja mallikas, eikä siinä ongelmia ole. Hakeeko kokoomus puolueena muista puolueista kumppaneita presidentinvaalin toiselle kierrokselle, jos se järjestetään ja jos Niinistö on mukana? Totta kai. Eli meidän tavoitteemme on se, että Sauli Niinistö on seuraava tasavallan presidentti ja näyttää ihan lupaavalta, mutta vielä ääniä pitää antaa ja toinen kierros, kun on ilmeinen, niin sitten toisella kierroksella moni jotain toista ehdokasta äänestänyt sitten toivon mukaan siirtyy kannattamaan Niinistöä ja totta kai teemme sitten toisella kierroksella kovaan kampanjan. Voitko nimetä jo puolueita, jotka niin erityisesti tuntuisivat sellaisilta? No itse asiassa tässä taitaa mennä nyt kyllä puolueet ihan halki. Eli kun katsoo näitä kannatusmittauksiakin, niin esimerkiksi tällä hetkellä Niinistön kannatus sosiaalidemokraatteja normaalisti äänestävien keskuudessa on lähes yhtä suuri kuin Paavo Lipposen kannatus. Ja tämä vaan osoittaa sitä, että tässä asiassa puolueet menevät hajalle. Eli kysymys on enemmänkin henkilöistä puolueiden sisällä. Ja olemme tietysti heihin moniin ihmisiin yhteydessä, mutta ihan luontaisesti toinen kierros tarkoittaa sitä, että moni ensisijaisen ehdokkaansa menettänyt joutuu muuttamaan kantansa tai etsimään uuden, ja siinä me teemme kovaa kampanjaa. Miten todennäköisenä pidät sitä, että EU-maat pääsevät jo tammikuun lopussa sopimuksen julkisen talouden sitä alijäämäkatoista? Uskon, että siihen päästään jo tammikuun loppuun mennessä. Meillä on päämieskokous, epävirallinen semmoinen tammikuun lopussa, ja silloin olisi tarkoitus katsoa ikään kuin klousata nämä keskustelut. Uskoisin, että siihen mennessä valmistelu tulee. Mitä tehdään niille 3-5 maalle, jotka nyt ovat suhtautuneet kielteisesti tai epäilleet tähän sopimukseen? Itse asiassa siellä ei tarvitse kovinkaan monta. Britannia on ensisijaisesti se, joka haluaa jäädä ulkopuolelle. Heille ei tehdä mitään, he eivät vaan liity sopimukseen. Sopimus on avoin kaikille EU-jäsenmaille ja tietysti toivotaan, että moni tulee ja uskoisinpa, että Britannia todennäköisesti jää ainoaksi poikkeukseksi. Tämä sopimuksen sisältö on se kaikkein suurin pihvi, eli tällä sopimuksella vahvistetaan talouskuria. Eli sellaiset talouskuria vahvistavat toimet, jotka on aiemmin ollut EU-tasolla lainsäädännössä, niin nyt jäsenmaita velvoitetaan viemään samat säännöt omiin lainsäädäntöihin. Ja tämä on Suomen pitkän linjan mukaista. Eli kriisiltä olisi vältytty, jos sääntöjä olisi noudatettu, jos kaikkialla olisi toimittu samalla tavalla kuin Suomessa on perinteisesti toimittu. No, onko hallitus käynyt pelisääntökeskusteluja tai käykö ulkoministeri Tuomiojan blogikirjoituksen johdosta? No, ei ole pelisääntökeskusteluja käyty, mutta eilen oli EU-ministerivaliokunta, jossa määriteltiin Suomen kannat näihin asioihin. Meillä kannat säilyi ennallaan, joissakin yksityiskohdissa täsmennettiin, kun esityksetkin olivat täsmentyneet. Eli meillä on täysin tähänkin saakka olla täysin yhteneväinen kanta, että Suomi osallistuu tähän päivitettyyn vakaussopimukseen samoin kuten kuin pysyvään kriisinhallintamekanismiin siitä, mitä epäselvyyttä on tähänkään mennessä ollut. Sen takia me olemme niin aktiivisesti halunneet saada aikaan nämä sopimukset, koska pidämme niitä hyvinä. Sitten mennään siihen, joka on varmaan aiheeseen, joka on varmaan kaikkein eniten äänestäjiä keskusteluttaa nyt tämän kevään mittaan. Kuntakartta. Sanoit tämän päivän Taloussanomissa, että 100 kuntaa on se sopiva määrä. Millä aikataululla?
Satakunta on arvio, jos se on plus miinus jotakin, niin se jää sitten nähtäväksi. Kuntauudistus menee eteenpäin kuin juna, eli nyt virkamiehet tekevät oman käsityksensä palveluja turvaavasta kuntarakenteesta, eli elinvoimaisesta, taloudellisesti kestävästä kuntarakenteesta. Ja sen jälkeen se esitys jalkautetaan kuntiin ja maakuntiin, ja sen jälkeen pallo on kunnilla itsellään. Eli kunnat voivat esittää omia käsityksiä, että onko tämä virkamiesesitys hyvä vai millä tavalla sitä pitäisi muuttaa. Ja sitten tietysti kunnilla on oltava omat perusteensa, että miksi tämä heidän esittämänsä malli on parempi. Eli vastuu on kunnilla siinä vaiheessa. Tämä valtakunnallinen palautekierros alkaa Pohjois-Karjalasta ja kehotan jo nyt kuntapäättäjiä ja kuntalaisia valmistautumaan, antamaan palautetta, että silloin ei niin kuin tavallaan siinä keskustelussa ei pärjää, ellei ole valmistautunut ja valmis kertomaan, että mikä on se turvallinen palvelut tuottava kuntarakenne oman kunnan osalta ja oman maakunnan osalta. Mutta tämä projekti on semmoinen, että päävastuu on siellä kuntatasolla. Mikä kuntien tosiasiallinen vaikutusmahdollisuus on sitten, sanotaan helmikuun alusta, maaliskuun loppuun on maakuntakierrokset tehty ja sitten on muutama viikko aikaa antaa kuntien lausunnot. Mitä siinä ennättää? No kyllä siinä ennättää, koska tämä ei ole mikään ihan täysin uusi asia. Kunnat tietävät oman tilanteensa, ovat olleet muutoksia tekemässä oman kuntansa palvelurakenteen osalta ja jotkut jopa kuntarakenteen osalta jo vuosikausia. Eli tämä ei ole mikään äsken syntynyt ajatus. Eli osaamista kunnissa kyllä on. Ja nyt vaan etsitään sitten se uusi malli, että aito vaikutusmahdollisuus kunnilla on. Semmoista asennetta ei kannata ottaa, että me emme koskaan tee yhtään mitään, mutta semmoinen asenne, että uudistetaan niin, että palvelut on mahdollista säilyttää myös jatkossa, niin sillä pystyy sitten vaikuttamaan. Pohjois-Karjalassa katsoin kuntien väestötilastoja ja noin 15 vuoden päästä täällä on ainoastaan 3 kuntaa, missä edelleen ollaan tilanteessa, jossa on enemmän työikäisiä ihmisiä kuin lapsia ja seniorikansalaisia, eli Joensuu, Kontiolahti ja Liperi. Ja kaikki muut kunnat ovat siinä tilanteessa, että vähemmistö kantaa vastuuta enemmistöstä, ja se on aika mahdoton taloudellisesti. Viime viikon, no niin, tässä viikko sitten julkistettiin tämä yksi harjoitelma kuntakartaksi, ja nyt sitten työryhmän toimeksianto aika päättyy tammikuun lopussa. Julkistetaanko uusi kartta ennen presidentinvaalin toista kierrosta? Sitä mä en osaa sanoa. Se on tämän työryhmän käsissä. Mä en ole nähnyt muuten kuin tämä vuodetun kartan, joka oli ilmeisesti siis väärä. Ja virkamiehet sitten laativat oman esityksensä. Silläpä nyt ei ole sinänsä niin kuin merkitystä, milloin se tulee, kun se tulee ennen kuntien kuulemista. Arvettavasti kuitenkin esimerkiksi kokoomuksen ministeri esimerkiksi nyt jonkun verran on seurattu tämän asian valmistelun etenemistä. No itse asiassa sisään osalta ei. Tavoitteita on tehty, koska siitä ei oikeastaan mitään hyötyä, että jokainen puolue sorkkisi asiantuntijatyötä. Koska nyt me haluamme saada asiantuntijoiden esittämän perustelun näkemyksen, jonka jälkeen meidänkin pitää esittää kysymykset heille, että millä perusteella he ovat päätyneet tähän ja onko eri puolilla Suomea esitetyt muutokset kaikilta osin perusteltuja. Eli meillä ei niin kuin kertaakaan ministeriryhmässä ei ole menty sisältökysymyksiin ja tämä on ihan tietoinen valinta, että antaa työryhmän tehdä työt, mutta me olemme käyneet kyllä niitä periaatteita läpi ja olemme täysin sitoutuneet, että kuntauudistus toteutetaan. Miten kokoomus varmistaa sen, että saa puolueena ensi syksynä riittävän määrän ehdokkaita kuntavaaleihin niissä kunnissa, jotka nyt tavallaan joutuvat tai jotka esitetään lakkautuslistalle? No me uskomme, että suoraselkäinen, rehellinen, isänmaallinen asenne kantaa jatkossakin. Eli tätähän kuntauudistusta on monesti haluttu alistaa tämmöiselle pikkupolitikoinnille, eli ajatellaan, että ähäskutti nuo, jotka tätä tekevät, joutuvat kärsimään. Oma ajattelutapa lähtee siitä, että kun meillä on käytössä, minulla on nykyisessä tehtävässäni käytettävissä tavaton määrä tosiasiatietoa, joka kertoo, että hyvinvointipalvelut eivät pärjää. Kuntien elinvoima hiipuu, jos
mitään ei tehdä. Jos minä omaa itseni säästääkseni, eli pakoillakseni vastuuta, jättäisin uudistuksen tekemättä, niin minunhan voisi syyttää heitteille jätöstä. Se oli Suomen heitteille jätty, suomalaisten heitteille jätty, hyvinvointipalvelujen heitteille jätty. Eli tämä vaatii päättäjiltä isänmaallista vastuunkantaa ja asennetta, rohkeutta viedä eteenpäin asioita, joihin uskoo. Mä en voisi nukkua yötä niin hyvin, jos tietäisin, että en ole tehnyt kaikkea sitä, mitä voin tehdä hyvinvointiyhteiskunnan ja Suomen tulevaisuuden eteen, vain säästääkseni itseäni tai pelätäkseni reaktioita. Positiivista on se, että kansalaisten keskuudessa tämä kuntauudistus näyttää olevan erittäin suosittu. Eli kun kiertää eri puolilla Suomea, niin kun heidän ihmisten kanssa avoimesti keskustelee, niin kannustusta tulee. Totta kai tulee myös paljon kritiikkiä. Suosittu keskustelu teemana vai? On. Se on suosittu keskustelu teemana, mutta myös hirveän paljon, siis enemmistö palautteista kauppakeskuksissa on sitä, että kysytään, että mitenköhän niiden palveluiden sitten käy, mutta pakkohan tämä jotakin tämmöistä on tehdä. Eli semmoinen hyvin talonpoikasjärkinen ajattelu, että vähän pelätään, että mitenköhän niiden palveluiden käy, mutta pakkohan tässä jotakin on tehdä. Ja meidän tehtävä poliitikkoina on varmistaa, että ne palvelut on saatavilla ja että tämä kuntahartia on vahvempi tulevina vuosina. No niin, tuo sanoit, että se etenee kuin juna. Juna, mutta jospa se ei etenekään, jos siihen tulee tämmöisiä poliittisista muista syistä tulee niin kuin kantoja raiteille, niin onko tämä niin iso asia, että kokoomus tekee sitä tarvittaessa hallituskysymyksiä? No koko hallitus joutuu tekemään sitä hallituskysymyksen, koska sitä on hallitusohjelmassa kirjattu ja kaikki ovat tähän sitoutuneet, että enpä usko, että siihen sen ihmeempää tulee. Tämä on niin iso asia, että on päivän selvää, että paljon tulee vaikeita päätöksentekopaikkoja, siis ihan teknisestikin ajateltuna tulee vaikeita kysymyksiä vastaan, mutta että en usko siihen, että pelkuruus voittaa vastuuntunnon tässä asiassa. Vaikeita kysymyksiä ratkotaan, mutta nyt on kysymys siitä, että onko poliitikoilla maakunnissa ja maan hallituksessa selkärankaa kantaa vastuuta maan tulevaisuudesta. Ihan lyhyesti vielä tähän teemaan, niin onko sitä jo mietitty, että miten tämä kuntajaotus tulee noista muuttumaan, tulee hirvittävän isoja, jos näin mennään, niin kaupunkeja, onko ne sitten kaupunkeja vai onko ne maalaiskuntia, miten käy kaupunkimaalaiskunta asetelmana? Lähtökohtana ei ole muodostaa mahdollisimman suuria kuntia, vaan riittävän elinvoimaisia, eli tässä ei haeta mahdollisimman suurta, vaan semmoista, jolla harteet kestää kantaa hyvinvointipalvelut tulevina vuosina. Olettaisin, että joissakin tapauksissa, erityisesti silloin, kun väestömäärä kunnassa on tavattoman iso ja jopa ehkä maantieteellisesti laaja kunnasta kysymystä, että koskettaa käytännössä joitakin kaupunkiseutuja Etelä-Suomessa, niin on varmaan perusteltua katsoa kaupungin osa demokratian mahdollisuuksia. Eli että se eri väestöpohjaltaan ison kunnan erilaiset näkemykset ihmisten mielessä tulisi hyvin edustettua. Tämän kuntauudistuksen yksi keskeinen tavoite on kuntademokratian vahvistaminen, kun nyt ollaan viime vuosien kohdalla menty päinvastaiseen suuntaan, että kunnat ovat ulkoistaneet omia palvelujaan kuntayhtymille, erityisesti sosiaali- ja terveyspuolen kohdalla. Niin tämä uudistuksen tarkoitus on se, että peruskunta tuodaan jälleen kunniaan. Tämän paras hankkeen aikana, joka on ollut sinänsä ihan hyvä harjoitus, niin 200 kuntaa päätti, että heille sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäminen ei ole tärkeää, vaan he antavat sen kuntayhtymille, jolloin sille itse emäkunnalle, peruskunnalle jää hyvin vähän päätettävää kuntalaisten asioista. Ja me haluamme tätä nyt vähän palauttaa takaisin, että se peruskunta ja kuntalainen olisi vallan kahvassa. Okei, joo. Mikä on Pohjois-Karjalan prikaatin kohtalo? En osaa sanoa sitä vielä. Me teemme rakenneuudistusta puolustusvoimiin. Se on kaksi motiivia. Ensimmäinen on se, että ikäluokat pienenee, eli meillä on useampia tuhansia varusmiehiä tulevina vuosina vähemmän kuin tänä päivänä. Ja jokainen ymmärtää, että silloin myös sitä koulutus
varusmieskoulutusrakennetta pitää supistaa, koska muuten hukataan rahaa. Toinen motiivi on sitten se, että yritämme pelastaa Suomen ylivelkaantumiselta ja silloin tehdään säästötoimenpiteitä ja ne koskee myös valitettavasti puolustusvoimia. Ja joukko-osastoja ja muita puolustusvoimien yksikköjä tullaan lakkauttamaan näistä kahdesta syystä, mutta ne tehdään maanpuolustuksen kannalta mielekkäimmällä mahdollisella tavalla. Eli siten, että itse aseellinen maanpuolustus ei kärsi. Mutta ei valitettavasti voida välttyä yksikköjä lakkautuksilta. Minkälaisia tukipaketteja hallitusella on, mistä ne niitä paikkakunnat? Niitä on välttämätöntä siis henkilöstölle ja alueelle. Eli meidän pitää katsoa henkilöstön jatkosijoittumismahdollisuuksia ja sitten tämmöisiä muita työstä työhön ratkaisuja. Samoin sitten ehkä jotenkin eroraharatkaisuja. Eli puolustusvoimienkin kohdalla henkilöstöstä pidetään hyvää huolta. No sitten alueiden kohdalla, aivan samaan tapaan kuin mitä Pohjois-Karjalassa on Perloksen jälkeen tapahtunut tai Kymenlaaksossa paperitehtäiden sulkemisen jälkeen on tapahtunut, niin aivan samalla tavalla tämmöisen julkisen yksikön lakkauttaminen voi ottaa siihen, että on syytä tehdä tämmöisiä rakenteellisen muutoksen tukipaketteja, jotta sille alueelle voitaisiin löytää uutta työtä, uutta elinkeinotoimintaa ja elinvoimaa. Joko niiden valmistelu on aloitettu? Kyseisten paikkakuntien kohdalta ei sen takia, koska vielä paikkakuntia ei tiedetä, mutta jatkuvasti pohditaan, että tarvitaanko jotakin muuta keinovalikoimaa kuin mitä tällä hetkellä on. Työ- ja elinkeinoministeriössä tästä työstä on pitkä kokemus ja siellä on aika hyvä varustus jo olemassa. Okei, sitten ihan vihoviimeisenä mennään maaliskuulle ja raamien vääntöön budjetin, siinä on varmaan arvioida jollakin tarkkuudella, että mitä on mennyt ja miltä näyttää, niin onko tässä vaiheessa jo tiedossa tai arvioitusta, tuleeko lisäleikkauksia, jos niin mihin ne todennäköisemmin kohdistuvat ja onko uusia veropäätöksiä tiedossa? Sen voi jo sanoa hyvin suurella todennäköisyydellä, että kehyspäätöksessä on kolme koria. Ensimmäinen on uudet menoleikkaukset, toinen on uudet veronkorotukset ja kolmas on rakenteelliset uudistukset. Ja kun kyse on kehyspäätöksestä, se tarkoittaa sitä, että nämä jaksotetaan seuraavalle 4 vuodelle. Eli jos päätetään leikata jotakin menoja tai korottaa veroja, niin se ei tapahdu esimerkiksi tämän vuoden vapusta alkaen tai tämän vuoden puolella, vaan se alkavat sitten aikaisinta 2013 alussa. Ja tämä velkaantumistahti, kansantuotteen eli siis talouden supistuminen johtaa väistämättä siihen, että uusia sopeutustoimia pitää tehdä. Eli jotta Suomea puolustetaan, suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa puolustetaan, talous pitää saada kuntoon ja se tarkoittaa tällä kertaa lisää leikkauksia ja veronkorotuksia, mutta pääpaino pitää olla siellä rakenneuudistuksissa, jotka ovat työurien pidentämistä, kuntauudistuksen loppuun saatto, työvoiman tarjonnan lisääminen, kasvua ruokkivat toimet, tämän kaltaiset asiat. Ilman lisäsopeutusta emme pärjää, se on selvä. Joo. Tähän mitään konkretiaa ei ole vielä. Vielä ei ole sisältöjä. Että me totta kai matkan varrella sitä valmistellaan, mutta suuruusluokka on vielä hakusessaan tästä aktiivisopeutuksesta ja rakennepuolelta, mutta nyt etsitään välineitä koko ajan. Onko se tiedossa, että minkälaisessa haarukassa vaalikauden loppuun mennessä miljarditasolla liikuttaa? Tähän on tullut Suomen Pankista ja valtiovarainministeriöstäkin näitä talousennusteita ja puhutaan useamman miljardin euron tasapainottamistarpeista. Ja nyt me sitten etsimme sitä oikeaa suhdetta rakenteellisten uudistusten ja tämän finanssipoliittisen sopeutuksen välillä. Meillähän on hallitusohjelmassa periaate, että jos lisäsopeutusta tarvitaan, niin puolet on menoleikkauksia, puolet on veronkorotuksia. Niin niiden kahden suhde rakenneuudistuksia. Eli jos me esimerkiksi pääsisimme tekemään ratkaisuja, jotka uskottavalla tavalla pidentävät työuria, niin silloin tämän budjettisopeutuksen koko luokka voisi olla maltillisempi.